Sitten naureskellaan sanoa. No niin. Niin tota... Se on vaikea aloittaa sitten, kun se aloitetaan toisen kerran. Näetäkö mä mukaan ihan ruipelalta saattanut? Näet, ihan saa, mäkin näet. Tenkkihommia ja... Miten nää sinne... Osaakana lausua muscular development? Ei, mutta mä saan lausua silti. Mä en muukin piti äsken harjoitella sitä. Ei se on vitunkaan väliä, miten me sen sanotaan. Niin, en. Hei kaikki videopaketit! Eikö, laita uuden, eikö tämä... Siitä vaan taas, kun tuntuu sitä. Tuota. Laitoin tuossa joku aika sitten tuonne Facebookiin ja yleensäkin nettiin, että aletaan Anssin kanssa tekemään tämmöistä uutta V-Logi-sarjaa, kun millä nimellä tämä nyt menisi urheiluravitsemus kautta ravitsemus niin kuin tiede vastaan käytäntö. Tai joku, katsotaan, tuo meidän miksari saa keksiä tälle joku hyvä järkevän nimen sitten, mutta puhutaan urheilu lisäravinteista ja ravinteista yleisesti. Ensimmäisessä jaksossa on nyt käyvää läpi vähän proteiinilisäravinteita ja proteiinista ja katsotaan mistä puhutaan. Pääsen, että saisi nyt jotakin uutta irti ja entäkin vanhaakin vähän vahvistettua tietoa ja kaiken näköistä. Ja täytyy heti sanoa, että Anssikas, kun eilen vähän keskusteltiin näistä, niin meidän maalikoilla, mikä ei olla niin tiedemiehiä, niin kyllä meillä on termit aika hukassa monessa asiassa. Tuli semmoisia sanoja välillä, mistä ei ollut mitään hajua, että mitä se tarkoittaa, mutta jotakin viksuja se puhuu. Ja tietenkin meillä on yllätys, omia tuotteita esiteltävänä jossain vaiheessa tässä. Ja moni ajattelee, että ainahan sitä kehotaan omia tuotteita, että ne on niitä parhaita, mutta me vähän pohjustetaan se alussa, että ketä tässä tuotteiden takana niin kuin on, että keitä me ollaan. Moni tietää kyllä meitä, jotka katsoo ja Anssi ja minuut tässä niin lajin parissa, mutta vähän syvempää, mistä Anssi on tähän tullut ja mitä se on opiskellut ja mitä ihan niin poispäin. Eli käypä asia. Eli mä katson itsestä vähän, eli mä voin olla elävä esimerkki siitä, että lisäravinteellakin voi elää. Eli mä oon parhaimpina kehitysaikoina puolet korvannut ruoasta lisäravinteilla. Mä söin 6000 kaloria, 6 kertaa päivässä ateria ja 1000 kaloria per ateria ja siitä 500 oli litkuina ja 500 kiintiä. Että kyllä silläkin elää ihan hyvin ja kehittyy jopa. Ja ne tosiaankaan ei ole mitään hormoneita, jos siellä katsoo joku nuoren pojan äiti tai isä, että ne ei ole, ne on ihan ruokaa jauhen muodossa. Käydään läpi se, että mistä esimerkiksi heraproteiini tulee, että se on jossain vaiheessa. Ja mä oon 26 vuotta noita popsinut kaikennäköisiä lisäravinteita ja on ollut hyötyä. Hyötyä kyllä, että en usko, että olisin päässyt semmoisiin tuloksiin ilman lisäravinteita. Mutta mun juttu ei ole niin mielenkiintoinen. Katsotaan Anssi, että mistä Anssi on tullut tähän lajin pariin yleensäkin. No ei se varmaan niin mielenkiintoinen kuin tuo Markon tarina, mutta itse oli nuorempana voimausta kiinnostunut. Se nyt on jäänyt jo vuosikausia sitten. Ureoravitsemus ja eritoten proteiinit ja aminohapot oli semmoinen kiinnostuksen kohde. Ja sitten olin tällä ureoravinen alalla hommissa silloin muistaakseni 18-vuotiaista lähtien. Ja jossain vaiheessa tuli sitten vanhoja tuli opiskeluintoa. Ja liikuntalääketiede oli sitten pääaineena opinnossa ja lähinnä ureoravitsemukseen sitten. Mitä tarkoittaa se liikuntalääketiede? Siis mitä sillä opiskelu? Mitä sillä käydään läpi? Siihen kuuluu niin liikuntafysiologia. Tämän tyyppiset, niin miten elimistö toimii levossa, mikä on niin sitä perusfysiologia, miten se toimii kuormituksen aikana, miten liikunta vaikuttaa akuutisti elimistöön, miten se vaikuttaa pitkällä tähtäimellä ne mukautumisvaikutukset ja miten liikuntaa voidaan käyttää sairauksien ehkäisyssä miten esimerkiksi liikunta ja ravitsemusta pystytään yhdistämään, että ne tulokset olisi parempia. Kaikkia tuollaisia, miten liikunta vaikuttaa. Toki sitten sivuaineena tulee mitä nyt opiskellaan. Itse opiskelin sivuaineena fysiologiaa aika paljon. Se oli aika keskeinen. Se on elimistön toimintaa siis ja sitten lääketieteellistä biokemiaa, ravitsemustiedettä, farmakologiaa ja muut. Mä otin lähinnä semmoisia sivuaineita, mitkä oli keskeisiä. Halusin oppia urheiluravitsemuksen vaikutuksista ja muuta. Että... No. Mistä olet opiskellut? Sulla oli mä muistan 97. Anssi oli mun... Olisiko ollut ensimmäisiä sponsoreita, sillä oli silloin jo Mega Pro. Joo, Mega, sillä oli
Amerikasta tuota, mun yhtiö toi silloin Amerikasta Megapro-brändiä silloin. Olisikohan alkanut 96 ja muistaakseni loppu 99 silloin. Sen liiketoiminta silloin myi sen pois silloin. Niin, ja sen jälkeen sitten alkoi se opiskeluhommat kiinnostaa. Ja tämä sitten tämä Manninen Nutrihealthin kanssa Oy on perustettu 2007 loppupuolella. Että, mä olin silloin vielä muskulaarihommissa. Nyt puhutaan tästä Muscular Development-lehdestä, eli MD, amerikkalainen kerronnuslehti, niin mä olin siinä tuota, tiedetoimittajana, niin siinä opiskelujen jälkeen, tai opiskelujen loppuvaiheessa aloitin, ja tämä hautui kuitenkin mielessä tämä oma yrityksen perustaminen, ja 2007 loppupuolella sitten perustettiin, ja toiminta lähtenyt vähän sellainen enemmänkin käyntiin, niin siinä 2008, ehkä puolessa välissä vähän sitä vauhtia, ja pikkuhiljaa sitten, ja nyt ollaan kohtuun hyvällä vauhdilla nyt tehdään. Täytyy vielä mainita, että aika hyvin yksi mies laittanut pystyy ihan niin tyhjästä oikeastaan tämä. Täällä on kuitenkin aika isoja brändejä Suomessa ja aika hyvin pärjätään tällä hetkellä tuolla joukossa, vaikka ei ole vielä marketissa, vaikka kovasti ollaan sinne menossa kyllä. Mutta hyvin pärjätään, vaikka toisilla on miljoona pystyy sijoittamaan ja kaikkea bla bla bla, mutta ei se aina takaa välttämättä sitä parasta tulosta kuitenkaan. Mutta palataan siihen muscular development, niin miten nämä siihen ajaudut? Eli se on, mäpä näytän täältä teille. Eli siis muscular development on siis, eli se on tällä hetkelläkin ainakin nettisivusta varmasti niin kuin maailman suosituin. Ja lehtiä sillä tulee kans. Joo, no silloin kun minä olin siellä hommissa, niin niitä lehtiä oli 3. Eli siinä oli tämä muscular development, eli niin kuin hardcore kehorakenteelle suunnattu lehti. Se ilmestyy 8 tai 9 kielellä silloin ja mä olin sen kansainvälisen version niin tuo johtava tiedetoimittaja. Joskus oli sitten niitä käännösjuttuja tietysti niissä, joskus itse asiassa näkki oli niitä Kreikassa ja missä oli, niin joskus oli niitä käännösjuttuja siellä. Ja sitten me julkaistiin kanssa Fitness RX War Woman, mikä oli naisten fitnesslehti, kuntoilulehti, ja sitten oli Fitness RX War Men, miesten vastaava. Pakko vielä tarttua tuo johtava tiedetoimittaja yhdessä maailman suurimmassa lehdessä. Onko muut suomalaiset ollut koskaan siinä? Mä en tiedä kyllä. Eli ei ole ollut. On se vähän vaatimatta, mutta ei niin, ole niin, ollut. Niin siinä oli sitten, ja, mutta se kuitenkin tuo kyti tuo oma, ehkä se on jotenkin sillä että mäkin olen tämmöinen, en ole maailman helpompia ihmisiä sillä tavalla että sanotaan, että sosiaaliset taidot ei välttämättä tämmöisen analyyttisen taiteen tasolla, niin jotenkin se oli kuitenkin se yrittäjyys ja tuommoinen, että kukaan ei ole puhaltamassa niskaan, niin se on tämmöinen vähän tämmöiselle kapinalliselle luonteiselle ihmiselle, niin ehkä se parempi paras ratkaisu. Ja, niin on toki nyt, että Hannahan nykyään kommentelee koko ajan, mutta tämä kyti kuitenkin mielessä siinäkin jossain vaiheessa. Ja se oli aika mielenkiintoista aikaa, että muscular development aika kuitenkin siinä mielessä, että sehän oli aiemmin TwinLab konsernin lehti. Ja nehän käytti silloin aikoinaan voimakkaasti promoa TwinLabin brändiä, mikä oli silloin aikoinaan, silloin kun Blechman perhe omisti sen, niin sehän oli kyllä ihan ykkösbrändi silloin. Ja sitten siinä oli niitä Efetra-oikeudenkäyntejä ja muita ongelmia sitten TwinLabillä, ja se sitten ajautui selvitystilaan. Ja tämä Steve Blechman, eli tämä toinen niistä kaksospojista, niin osti sitten itselle sen TwinLab-konsernilta tämän lehen miljoonalla. Taisi olla $1 miljoonaa se myyntihinta. Osti Advanced Research Press, oli se tytäryhtiön nimi. Hmm. Ja Steve sitä ilmeisesti tällä hetkelläkin pyörittää. Että silloin tällä on ollut yhteyksiä, mutta en niin tiedä. Mutta käsittääkseni on jäänyt vähän niin kuin pois, että ilmeisesti siinä on muita sitten pyörittämässä. Kyllä siihen, että miten ne pääsit sinne? No se oli aika sattuma. Mä laitan kyselyä sinne ja mä laitan jotakin, mitä on tehnyt ja muuta. Ja se sitten yllättäen tuli vastaus, että olisi mielenkiintoista kirjoittaa jotakin, että voisiko laittaa vaikka jonkun pari näyteartikkelia. Ja sitten ne hyväksyi ne molemmat artikkelit sinne, ja se oli vähän sitä freelance-hommaa, ja mulla oli siinä vaiheessa opintoja vielä jonkun verran, ja oli jotain kursseja, joku hemmetin ruotsin kurssi, mikä tietenkin viimeisenä oli ruotsin opinnasta aika kauan, eikä muutenkaan
Svedu-Petteri-kielet on hirveästi kiinnostanut, niin sitten myöhemmin sitä tuli sitä vakitusta hommaa, mutta niin kuin sillä aluksi vähän freelancenä ja sillä me tultiin ihan hyvin juttu se Blackmanin kanssa aina. Ehkä senkin takia, että sekin oli kuitenkin ollut ravinnepuolella vähän niin kuin pienestä pitäen, niin sitä niin kuin... Sielläkin oli tietoa sillä puolella. Oli joo, sillä oli kyllä ihan hyvin tietoa, että sehän oli tuon TwinLab-konsernin tuo tuotekehitysjohtaja ja hallituksen jäsen ja muuta tuota, että hänen isä ja äitihän perusti sellaiset TwinLab, se alun perin toimi tuota, varasto oli tuolla autotallissa ja sitten muutamia vuosia myöhemmin, niin olikohan pörssiarvo, niin satoja miljoonia kuitenkin. Se on se perinteinen Apple-kuvio. Niin, että se oli semmoinen, TwinLab oli silloin semmoinen sanotaan ravinteala Apple silloin ja ilmeisesti on etänyt ihan iloisesti rahaa, että sillä on semmoinen oikein 40 miljoonaa dollarin talous ja ainakin se yksi, sillä on ainakin useampi niitä. Se oli aina jossain talossa, missä lie se oli aina. Saa nähdä milloin meillä. Mutta tuota, millä sitä... Niin sitten lähti, joo, sitten tuli mieleen tuosta, niin Amerikassa vähän erilaisesti on tilanne, että joo, ja siis Steve on paikalla, että ne lähti just tuonne lounalle, että tuossa limusiini lähti just tuosta pihasta, että ne oli semmoinen oma joku... Kuljettaja. Niin. Joo, se. Sitten tuohon palautusjuoman tekemiseen. Te olitte ehkä ensimmäiset, jotka sitten alkoi rakentaa niin palakkareita. Onko näin? Niin, no siis sanotaan, ei, se on kyllä palautusjuomia varmaan aika kauan, mutta sanotaan, että sitten mä olin siinä, silloin kun mä olin siellä Muscular Developmentilla hommissa, niin siinä oli samassa, mä olin sitten tuommoinen kuin BioQuest Pharmaceuticals yhtiö, mikä teki noita ravinteita alkoi tekemään ja ne halusivat sen palautusjuomaa. Sanotaan, että me alettiin tekemään vähän semmoisia kehittyneempiä palautusjuomia, mistä tuli sitten uusi kategoria sitten. Siinä tuli niitä kopiotuotteita sitten perässä. Tuli tämä Masoltehi ja Universal ja niin tuli aika paljon niitä kopiotuotteita siinä perässä sitten. Tämä on punttoa. Kaikki tietää, kuinka iso Masoltehi on ja Universal, niin Antsi on ollut niiden äitiä tavallaan rakentamassa. Niin sitä, joo, niin mä en ollut siellä, mä olin niin konsulttina siinä kehitettiin niitä jotakin tuotteita ja tutkimus. Siinä oli jotakin tutkimuksia, mä koordinoin niin kuin niiden tutkijoiden kanssa sitten tutkimuskoordinaattori niin kyseli, että minkälaista tutkimusasetelmaa yhtiö haluaa, minkälaisia parametreja mitataan ja näin. Tutkijat tietenkin itsenäisesti tekee sen kaiken analyysin ja tällä. Et siinä oli semmoista, mutta se ei hirveän kauan, se ei ehkä lyönyt läpi, siinä oli ehkä se keskeinen, se oli Maijo, mä en tiedä edes miten se itse asiassa lausuttiin ikinä siellä Amerikassa, mä en ikinä nähnyt mitään TV-mainosta muuta, mutta myötsen ei kirjoitettu, Maijo Zen tai joku tämmönen, niin se ei GNC ei sitten päässyt korkean hinnan vuoksi, niin se ehkä se oli aika keskeinen varmaan se kysymys. Se oli niin kallis siihen aikaan. Niin, se oli liian kallis sinne GNC, ja GNC on tämmöinen niin iso, vähän niin kuin American Life, että on se iso ketju, ja sitten sinne, niin se ei oikein sillä hirveästi lähtenyt siinä, ja sitten tuli ne kopiotuotteet, jotka pääsi suoraan sinne GNC ja muuhun, niin kuin Masoltehi oli kova brändi, niillä oli tietenkin yhteydet heti sinne. Ja... Masoltehi sitä sen verran liittyy oma historia, että olisiko ollut 97-98 tai jotakin vastaan, tarjosi mulle sopparia. Mutta se oli meidän mielestä vähän huono, koska mä olin valmis. Mä olin 97 ollut niin hyvä ja 98, jos mä ajattelin, että jos samanlainen onnistuu, niin pystytään ainakin triplaa tai tuplaa se hinta, mitä ne tarjosi. Muistaakseni silloin tarjosi jotakin, Jenkeissä aina se allekirjoitusraha tai joku, joo. Niin se oli joku 2000 dollaria, että jos mä panin nimen paperia, sitten olisiko joku tonni tai tonni 500 tai joku kuussa. Mutta tyhjymät suoraan sanottuna ei lähetty, koska ne iso firma, jos ne olisi saanut jalan oven väliin, niin olisi saanut näkyvyyttä ihan älyttömästi ja olisi päässyt kenties nousemaan jossain vaiheessa sitten siellä, mutta siinä taas yksi moka uralla mikä... Joo, sanotaan, että 97 se ei ollut vielä hirveän iso, mutta nykypäivänä niin se on yksi isommista brändeistä, että sinä... Yhtiö Iowate Health Science, kun se on muistaakseni se yhtiön nimi, niin siinähän on se, onko se Six Stars vai mikä semmoinen markettimerkki. Ja sitten on se semmoinen terveystuotemerkki, missä on niin tämmöisen nukahtamiseen liittyen tällä, että se on varsin iso brändi. Että... Sitten miten nuo intrajuomat, no niitäkin on ollut, mikä on nykyään niin kuin älyttömän suosittuja. Eli reeniaikaisesta juomasta puhutaan. Joo, meillä oli semmoinen yksi projekti oli siinä. Mä olin silloin vielä kans muscular developmentilla, mutta kyllähän siinä aikaa oli, kun mulla oli tietyt hommat, mitä mä tekkiä. Siinä oli semmoinen, se oli Athlete Edge Nutrition,
semmoinen firma, se oli muistaakseni Floridassa. Oli, niin tuota, keiteltiin sitten sen Sebastianin kanssa, joka oli siinä se omistaja ja toimitusjohtaja, niin semmoinen, tuota, mikähän se tuotteen nimi se oli. Hetkinen. Ootapa nyt. Intrapolik se muistaakseni. Yeah. Semmoinen harjoittelu aikana juotava. Siitäkin tuli vähän semmoinen, siitäkin jostain syystä tuli semmoinen vähän niin kuin toinen kategoria sitten. Että siitä tuli sitten Intravol, Masoltehilta ja näitä Intra. Siitä tuli vähän niin kuin semmoinen toinen niin kuin semmoinen uusi. Ne puhuu yleensä tuolla Amerikan markkinoilla kategoriaa luova tuote, niin kuin suomennettuna. Niin. Eli sitäkin ollaan oltu alusta asti suunnittelua, tai Antsi on suunnittelussa. Niin, eli se niin kuin, sen takia meidän tuotteet niin kuin, ne on hyviä, koska on tiedotaitoa takana. Jatka vaan tästä tarinasta. Joo, niin sitten mä mietin, että nyt tämä on ollut sitä, Marko Alonso, meillekin tulisi joku intratuote, niin mietitään, että jos saataisiin joku hyvä tuote sitten, mahdollisesti siihen Markon brändiin. Saako sitä paljastaa, että meillä on Markon brändi tulos? Kai sen saa. Kai sen saa, hyvä. Eikö tavaramerkkikin ole jo? No ei vielä puhuta siitä, mutta... Sekin tällä on jo rekisterissä, mutta ei sitä nyt sillä lailla, mutta sinne. Ja meiltä sitä on kysytty aika paljon, mutta toki semmoisen pystyy nyt sillä, että jos meidän nykyistäkin tuotteesta, niin porukka aika paljon niin laittaa pikkusen osmopureja, eli hiilaria, EAA:ta ja näin. Mutta varmaan semmoinen jonkunlainen intro tuli tehdä jossain vaiheessa, että tuota... Se Intrapolik oli varsin suosittu Amerikassa. Se oli pieni yhtiö jakelussa, että se nyt ei älyttömästi. Ja siihen tuli sitten Intravolit ja kaikki. No. Eli pyritään tekemään meille niin kuin lain puitteissa niin hyvä kuin pystytään tekemään. Mutta siitä ei puhuta enempää, että tulee sitten kun tulee. Että... Kenties Expoon kannattaa tulla. Meillä tulee muuten Expo ensimmäisen kerran osasto. Että... No siitä puhutaan paljon sitten ennen sitä Expoa. Sitten meillä oli yksi rasvanpolttotuote, eli tuo... Tuon Jakob Geisler muistaakseni, on niin monta vuotta, oli tämä Jack 3D. Niillä oli silloin se myynnissä ja me tehtiin se rasvanpolttotuote tuo, hetkinen, mikä se oli? Jokainen varmaan tietää Jacketit, se kolmosen, eli boosteri, missä oli tuota... Joo, silloin se oli vielä melkein kellarin firma, mutta sitten se räjähti jossain vaiheessa. Mikä firma se teki? Mikä se firman nimi? USB Labs. Niin oli USB Labs, joo. Joo, niin se oli sellainen aika pieni firma, mutta se oli siinä ihan mielenkiintoinen kuitenkin. Se oli itse asiassa se Geisler, niin käsittääkseni se oli niinkö maalikko, sillä, että se on tota, niinkö, sillä ei ollut muu virallista koulusta mitään, mutta sillä oli hyviä ideoita ja sillä oli niinkö, se oli ihan... kaveri. Joo, sillä oli hyviä ideoita ja tuolla ja sitten niillä oli tuo oma, ainakin mitä se mulle sanoi, niin oma tuommoinen, niinkö, nehän käytti aika paljon kasvisuutteita. Niillä oli oma tuommoinen viljelmä tuolla, yks se Intiassa, missä tuli muun muassa se sissusta ja näitä. Joo. Että ne oli oma viljelmä. Se oli silloin aika pikku firma, että sitä yhteistyötä oli ihan aika vähän sillä, että me se yksi rasvanpolttotuote, en mä muista sen nimiä, se on termogeeninen rasvanpolttotuote, mutta sitten se Jack 3D, niin sehän niillä löi sitten. Se löi läpi. Se, sillä varmaan tuli sitten rahaa, että en tiedä. Oliko se sitten ensimmäiset, että käytti sitä DMA:ta siinä vai? Oli varmaan. Ensimmäisiä tuotteita, joo. Kenties, mistä päristä tietää mitään, niin saako... Eihän niin kuin Amerika, Suomessa eikä pidä olla niin kuin kaikki, mitä on tuotteita. Amerikassa voi olla, siinä on esimerkiksi joku keskushermosto, no, siis, joku juttu, niin siinä lukee vaan paljon sitä on, mutta ei se lue mitään sisältää. Tai siis siellä pitää olla ne aineosat, mutta ne yleensä muokkaa niitä nimiä siellä. Ja näin. Kyllä aineosat pitää lukia siellä, mutta ei tarvitse olla niitä määriä, että ne voidaan semmoisena kimppuna ilmoittaa, niin, blendinä. Mutta ei siinä mun mielestä ei ollut, niinku, ollut siis erityisesti tuotteet. Siinä on vain keskushermostoa stimuloiva joku kompo ja siinä on se määrä, mutta ei siinä ole mitään mitä sisältä. Kyllä se pitäisi olla siinä aina. Niin se muistaa, että luki joku, mä en muista millä nimellä se oli. Mutta kyllä se oli siinä, muistan jokin Geranium nimellä vai millään se oli. Kyllä se pitää olla. Eli tietotaitoa löytyy tosi paljon. No, paljon tarinaa vielä tästäkin eteenpäin ja tosiaan itse on tullut roskittua tosi paljon. Voisin väittää melkein, että eniten koko maasukkaanota on käyttänyt yleensä ihan alusta asti, joskus 90-89, kun mä alkoin hopsimaan kaiken maailman tosi pahanmakuisia juttuja. Siihen aikaan oli noin juomat, mutta palataanpa siihen alkuperäiseen, mistä piti puhua, eli siihen proteiinilisäravinteen. Eli mä itsehän mä oon käyttänyt niitä tosiaan paljon ja mä oon käyttänyt palakkarissa tietenkin. Ja aina mä käytin isolaattia.
siihen aikaan ei hirveästi ollut hydrolysaattia, kun mä aloitin. Ensin tuli isolaatti muistaakseni, kun tuli hydrolysaatti. Ja se hydrolysaatti oli kauhean makuista alussa, kun se tuli. Et se oli ihan järkyttävän pistävän makuista. Eli isolaattia mä oon käyttänyt aina reenin jälkeen. Ja tuota, joku ionivaihtomenetelmä. Näistä me puhuttiin ennen sitä menetelmistä Anssin kanssa, että miten se nyt menikään, että sillä nyt ei ole mitään väliä, onko se CFM, cross flow, mikrofiltration vai onko se ion vaihdettu vai mitä. Kerropa niin, vähän siis niistä. Siis se, ne suoritusmenetelmät oli vähän semmoista, että amerikkalaiset alkoivat käyttää näitä termejä ja sitten levisi Suomeen. Ja, siis nämä suoritusmenetelmät ovat siis sitä, että poistetaan sitä, jos heraproteiinista puhutaan, niin se tuota, tulee niin kuin juuston. Eli mistä hera tulee, puhutaan siitä. Mistä nuo tulee, nuo hera? Eli heraproteiini tulee juuston valmistuksen sivutuotteena. Että monet heratehtaat on niin kuin rakennettu juustotehtaan viereen. Esimerkiksi ainut suomalainen heraproteiinivalmistaja, me ei käytä sitä sillä, se ei ole niin laadukasta kuin nämä eurooppalaiset niin liukenevilta ja muuta, niin tuota, sekin on juustotehtaan vieressä, että se jää sitä se kaseini, eli kirjaimellisesti käännettynä, niin tuota juustoproteiini, niin menee sinne juustoon ja kaavitaan se hera pois. Sitten siinä on paljon laktoosia ja rasvaa ja muuta, niin tuota, ne suoritetaan pois. Näillä on erilaisia nimiä, jotakin ionivaihtosuoritus ja muita ja tuota, cross flow sun muita. Niin sanotaan näin, että urheiluravitsemuksessa niin ehkä viimeinen asia, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, on näin, että miten se on suoritettu se. Niin, jos sitä ei ole suoritettu, niin ei se ole proteiinia. Siinä on laktoosia ja näin. Että siis se on ihan viimeinen asia. Että siis aina vaan merkitystä, katsot sen proteiinipitoisena. Että se isolaisista puhutaan silloin, kun on korkea, sanotaan 90 ja konsentraattia siinä on 80. Että ei siinä oikeastaan muuta eroa. Siis ainut ero on siinä käytännössä katsoen se rasvan ja laktoosin määrä. Sitten hydrolysaatti on esipilkottu. Että se on taas eri asia, hydrolysaatti. Niin se on vähän nopeampaa. Joo. Eli hydrolysointi on eri asia kuin joku cross flow. Joo, niille ei mitään tekemistä niin kuin sen kanssa. Okei. Eli silloin, jos se on esipilkottu, niin se on aina vähän nopeampi. Joo. Okei. Niin mä oon tosiaan käyttänyt reenin jälkeen itse sitä ja ennen reeniä. Ja sitten välipalaan. Tuossa tiedepuolella sen verran, että mitä tutkimuksia on tehty näillä proteiinilisäravinteilla, minkälaisia tuloksia. Se oli jännä tutkimus yksi, mistä puhuttiin eilen, niin se, että oli otettu hera hydrolysaattia yksistään ja sitten maltoja hydrolysaatti yhdessä. Niin kerropa siitä proteiinisynteesistä. Niin, eli tässä, mistä eilettä, kun Marko kyseli eilettä, että minkälaisia on, niin mainittiin yhden muutama vuosi sitten tehty tutkimus, niin oli semmoinen, tuota, kun nykyään pystytään tutkimaan niin suoraan sitä akuuttia proteiinisynteesiä. Eli proteiinisynteesi tarkoittaa sitä, että niitä proteiinimolekyylejä muodostuu. Eli se on se anabolinen tila, ja kun ne hajoaa, niin puhutaan katabolisesta tilasta, niin pystytään suoraan merkattujen aminohappojen kautta katsomaan sitä. Niin siinä oli semmoinen tilanne, että annettiin tuota, laadukasta proteiinihydrolysaattia, ilman hiilihydraatteja, sitten sama määrä sitä proteiinia plus ne hiilarit, niin siinä ei tosiaan, siinä oli iso ero siinä insuliinin vastassa, niin kuin on odotettavissakin hiilareiden kerran, mutta se ei kuitenkaan tehostanut sitä harjoittelun jälkeen sitä proteiinisynteesiä. Että se insuliinipiikki ei auttanut siihen proteiinisynteesiin sinänsä. Se on enemmän se insuliini on niin kuin sallivassa roolissa, eikä niinkään stimuloivassa. Tuolla jälleen, mä en taas tajunnut tuosta mitään, se on salliva, mutta ei stimuloiva. Sitä tarvitaan siihen. Ja se avittaa sitä tietysti, mutta ei tarvita hirveän korkeaa insuliinipiikkiä, että tuota, proteiinisynteesi stimuloituu. Se on niin se nykynäkemys, mutta mä ajattelin kuitenkaan tuosta yhden tutkimuksen perusteella, että alkaisi kuitenkaan, että mitä se pitkällä tähtäimellä. Ne on tuollaisia akuutteja vasteita ja pitkään ajan vasteet on sitten ihan niin kuin outcomea, eli tämmöistä kehon koostumusta. Siis niin kuin lopputuloksesta puhuta. Tässä on niin akuut. Mikä se sana oli? Outcome siis. Mä just puhun näistä, että no siis outcome, okay. Siis tuota, miten se nyt suomennetaan, siis tuo päätet, no, mutta kuitenkin outcome on niinku se, että tuota, näinkään treenaamassa mulle tuli 2 kiloa lihasta, niin se outcome oli 2 kiloa. Okay, joo, just. Näin, niin semmosia tutkimuksia olisi verrattu niinku kunnolla, niin ei niitä ole, niitä on vaikea tehdä, vaikea kontrolloida niitä muuta sekoittavia tekijöitä niitä, että tuota, sinä joku bodypetteri yhtäkkiä huomannut, että hän jaksaa olla mukana. Ja toisesta ryhmästä tipahti yksi urheilija, yksi on loukkaantunut, yksi ei ole nouvottunut ollenkaan tätä reenaamisia, yksi on alkanut käyttää sustanonia ja puolessa välissä joutui jättämään pois. Ja aika pieniä ne ryhmät jo alun perin. Ja sitten rahoitusta, tosi vähän rahoitusta tulee urheiluravitsemustutkimuksiin, sillä
ne on enemmän sinne kansanterveys- ja sairauksien hoitoon. Niin... Mutta sitten taas kun ei, niin kuin eilen puhut, niin sitten tavallaan kun otetaan kehon ulkopuolelta insuliini ja sanotaan, että vaikka tämän pätkäsen parikymmentä yksikköä reenin päälle sitä, niin siitä ei taas tiedä, että kuinka paljon se vaikuttaa. Niin, se voi ehkä vaikuttaa sitten enemmän tuota, mutta mä uskoisin kuitenkin, että se proteiini-hiilihydraatti-yhdistelmä niin on jossain määrin tehokkaampi niin koko nettoona. Tai niin kuin sanotaan, että jos ajatellaan niin sitä hajoamista ja synteesiä niin yhdessä, niin ehkä jonkun verran tehokkaampi. Ja joka tapauksessa hiilareita jonkun verran kannattaa harjoittelun jälkeen ottaa, mutta jos on kuitenkin laihutus, sanotaan, että henkilöllä on niin rasvamäärän vähentäminen on keskeisiä, niin voi ottaa sitä pelkkää proteiinia, että kyllä sillä niin saadaan se synteesi käyntiin ja tuolla, että se insuliini nousee kuitenkin sen verran pelkillä aminohappoilla, että heräproteiinia nostaa aika kohtuullisesti. Tuosta vielä tuosta, että pelkkä herää, moni ei sitäkään niin tiedä, että pelkkä herähän nostaa insuliinia. Joo, se nostaa kohtuu tehokkaasti. Eten PCA-aminohapot nostaa sitä ja siihen vaikuttaa myös se, että heräproteiini kohtuu nopeasti nostaa sen aminopiikin, niin se insuliinitaso sitten. Eli tavallaan sitä välttämättä. Tietenkin se on, mä kyllä taas, no mä puhun omasta puolesta, mutta niin kuin tutkimuksen perusteella ei tarvita sitä hiilaria antamaan sitä insuliinipiikkiä, kun herää yksistään antaa sen ja sitten antaa sen proteiinisynteesin ihan samanlaista. Joo, mutta siellä voi olla kuitenkin niin kuin siis muita sitten. Ja sitten toki jos massakaudella ollaan, niin kokonaiskalorimäärä ja tuollain, niin kuitenkin ne hiilarit siinä, mutta se on niin keskeinen se merkitys. Mutta itse on mitä huomannut tuossa, niin on itsekin jonkun aikaa tässä ollut tällä alalla, niin tuota, sitä nyt on tällä iällä jo tajunnut sen, että ei tätä yksittäisen tutkimusten perässä juosta ja eikä muuta, että sitten on nuoria kavereita, varmaan samalla kuin itse on ollut tullut yksittäinen tutkimus, niin nyt on joku kumottu sitten, niin, tuolla eräällä foorumilla. Olen itse taas käytännön puolelta, kun sitä aina ottanut, niin tuskin tietenkin vaikea sanoa, kun ei ole naturaalilla, tämä on naturaalinkin tietänyt, mutta sitten suurimman osa kuitenkin kuuritellut, niin se on aina vähän vaikea mennä sanomaan, että toimii joku palakkari vai ei. Mutta oma natikkanakin tiettää ja vetää, niin silloin varsinkin reeni ympärillä tapahtuva ravitsemus on auttanut. Niistä aminohapoistakin puhutaan sitten seuraavassa jaksossa. Mutta tuosta proteiinista, eli tuo oli mielenkiintoinen, että sitä hiilaria ei tarvi ja se ei antanut sen kummempaa proteiinisyntiä ainakaan yhden tutkimuksen mukaan kuin pelkkä proteiini. Ja akuutti vaste. Akuutti. Ja sitten se ongelma se, niin välitön, siis tuommoinen lyhytaikainen, eli yksi kuormitus, ja siitä mitataan tietyn aikaa. Joo. Niin se on, ja jos on ongelma noissa tutkimuksissa, että tuota, toinen ryhmä, tietyt tutkijat haluaa tehdä näitä merkattuja aminohappotutkimuksia, missä on tosi tarkka se kontrolli. Ne tuota, alkaa esimerkiksi aamulla ja sitten ne tekee 3 sarjaa prässiä ja sitten mitataan jotakin. Sitten ollaan taas, että se on aika kaukana sitä tosielämän tilanteesta. Just tähän mä haluaisin just tulla, että no tutkimukset yleensä, sen takia miksi mä en usko noihin tutkimuksiin, koska no joku mulle väitti, että Amerikassa tehdään tosi paljonkin tutkimuksia ihan huippukehorakenteista, eli tarkoitetaanko olympia, missä on olympia, se on kilpailijoita, niin onko nää terveydet paljon semmoisia tutkimuksia? No nollaa. Ei niitä ollenkaan, eikä niitä muuten pystytä käyttämään. Joku mustilla tai paksissa tai missä, joku sanoo, että on tehty tosi paljonkin Amerikassa ihan niinku... Eikä vaan muskelmorumin plästeriä. No, en tiedä, olikohan siellä, mutta saattaa muuten ollakin, mä oon ihan varma. Ei niitä kato, ei pysty, siinä tulee sekoittavia tekijöitä niin paljon, niin katsotaanko, ei mistä olympiahan ei ole natiikka, sehän siis se tajuaa varmaan parvekkeet ei oikein. Sitä mä just sanoin, että niinku... Kun vertaa itseä niitä tutkimustuloksia, niin onko tämä ikinä seurannut tutkimustuloksia hirveästi? Tietenkin Antsilta on kysynyt paljon asioita ja jonkun verran selannut näitä PubMedia vai mitä ne nyt onkaan. Niin, sitten kun lyhyään tuollainen, sanotaanko nyt 110-140 kiloinen kehorakentaja ihan eri maailmasta kuin normi ihminen, kaikki mahdolliset lääkkeet pelissä, reenaa niin ihan äärettömän intensiivisesti, niin onhan se täysin eri asia. No on se. No sitä voi ottaa osmittaa ja vähän soveltaa, mutta sillä on harvoja tutkimuksia sillä, että yhden suojan yhteen reaalielämään laittaa, mutta sitten alkoin tuossa selittää, että on niin tuollaisia lyhyjä vasteita. Sitten voi olla sellaisia tutkimuksia, että ne reenaa oikeasti muutaman viikon, syövät ja reenaavat ja näin, ja sitten tulee sitä outcomea, eli tuloksia. Mutta siinä on taas se ongelma, kun se seuraaminen on niin vaikea, niin kuin mä selitin. Joku tipahtaa, joku loukkaantuu, näin, ja niin. Se on vaikea. Ne on pieniä ryhmät, se on niin, se juttu. Niin, että se akuutisti pystytään tarkasti mittaamaan, mutta sitten kun kuitenkin se akuutti kertoo vaan sen ei se akuutti ohjelma, vaan se akuutti vaste, muutaman tunnin vaste siinä, mutta miten se vaste sitten kumuloituu viikkojen päästä, niin se on,
se on vaikea tutkia. Sitä rahoitusta ei saa yleensä helpolla ja vaikea kontrolloida niitä kaikkia muuttuvia tekijöitä. Ainut mikä pitäisi olla se ravitsemuksen ero, ainut se mikä muuttuu. Mutta sitten näistä proteiinien erosta, eli otetaan meidän tuttua. Eli tässä on meillä tämä puttinkin, mitä muuten Manninen toi ensimmäisenä Suomen markkinoille. Eikö tämä ole ihan ensimmäisenä? Joo. Muistaakseni 2009 tuotiin se hetkinen, oliko suklaa? Taisi olla joo. Hanna oli syönyt ne näytteet, mutta mä en miettä, että Miina oli kannut, se oli syönyt ne kaikki. Hanna popsi kaikki näytteet, mutta tosiaan alkuperäinen, pakko sekin oli mainita tietenkin, älkää ottakaa nokkiinsa. Mutta tota, tässähän on, no itse asiassa mä en edes tutustunut tähän sain, että tässähän on, tota, tämä on vähän niin kuin semmoinen sekos. Joo, siinä on tota... Mä luulen, että tämä on pelkkä kaseiini. Ei, siinä on munanvalkoista kaseiinia heraa. Okei. Okay. No tuo kaseiini... Se on se juustoproteiini. Eli kaseiini on käytetty katsoen sama kuin... No siis raijuusto on käytetty katsoen... Se proteiini siinä on pelkkää kaseiini. Siinä on myös semmoinen sekoitus. Joo. Mutta muutama tuli vielä mieleen tästä eilisestä keskustelusta. Se on niin paljon asiaa, toivottavasti nyt saadaan kaikkia puuttua. Ja tämä nyt vähän poukkoilko ihan sama. Mutta tota... Näistä puhtauksista, kun puhuttiin, nämä heitit jotenkin hauskasti eilen, että tuo herrahan on niin kuin, esimerkiksi paljon puhtaampaa kuin raijuusto ruokana. Tai siis puhuttiin tai... siitä, kun katsottiin niitä kysymyksiä, niin puhuu synteettisistä. Nyt se, on se kannattaa nyt sanoa, että nämä proteiinijauhoet ei ole niin kuin synteettisiä. Eli niin kuin puhuttiin, niin no sanotaan, että heraproteiini on niin kuin lähempänä luonnollista kuin vaikka raijuusto. Raijuusto, ei se raijuusto, mistä tuota, tuu suoraan näistä nännistä tai kasvamissa. Että niin kuin siis nämä on luonnollisia maidosta saatavia proteiineja. No tässä on myös kananmunan valkuaisia näin. Että nämä on luonnollisia tuota, proteiinilähteitä. Että ei nämä mitään synteettisiä ole. Että... No. Mutta sitten näitä eroja, mitä näillä on. Eli tässä on se... No siinä on puhas isolaatti. Eli tarkoittaa vain sitä, että se laktoosi ja rasvan määrä on mahdollisimman pieni. Elikkä, ja se on keskeisintä, sanotaan, että jos on laktoosikassa ongelmia, niin joo. Se on keskeinen. Sitten voi sanoa, että jos on keto-dietillä, niin voi olla merkitystä, kun jää hiilarit on, silloin on merkitystä, sillä hiilarimäärällä muulla ei. Ja sitten tuossa on esipilikot, että on vähän nopeampi sitten. Joo. Se oppii hyvin sitten niin ennen ja jälkeen harjoittelu nuo ylipäätänsä puhtaat heraproteiinit. Ja... Miten tämmöinen hydrolysaatti, niin joka on pilikottu vähän niin nopeampaa kuin normi, niin ehtiikö tämä niin reeni aikana? Onko siinä niin kuin... No kyllä se jossain määrin, jonkun verran se kuormituksesta riippuu, että kuinka niin kuin mahalaukun tyhjenemmin hiastuu, mutta kyllä sitä sinä voi ottaa, mutta niin mieluummin ehkä kuitenkin niin kuin, tuota, ihan puhasta aminohappoa, esimerkiksi EA+, että, mutta se on sitä ilmeisesti seuraavassa jaksossa. Joo, sitten. Puhutaan niistä sitten. Eli tässä on tota, hydrolysaattia, näitä nyt, tota, miten se eroaa, niin kuin, mikä on maailman paras proteiini, voiko sanoa, että maailman paras proteiini esimerkiksi niin kuin vaikka PeptoPro? En mä tiedä, se on kaseeni. Kaseeni, se on myös hyvä proteiini, että tuota, se on niin järkyttävä hinta. Se on hirveän kallista, joku se kilo on joku 60 euroa. Tämä on varmaan samaa tasoa kuin PeptoPro, mutta edullisempi. Että tämä on niin meidän firma, jos sanotaan, että jos minä tämmöisen vähemmän puolueettoman lausun annan, niin varmaan Suomen markkinoilla sieltä parhaimmasta päästä. Että tuota, ja tästä ei ole vielä, että sanotaan, että jos laktoosipilikkumisen kanssa on ongelmia, niin Nämä kaksi tuotetta on kuitenkin vähälaktoosia, mutta se on... Jollekin tulee, jollekin ei. Ehkä tästä ehkä, tätä voi ehkä 70% käyttää laktoosiintoleranssia, mutta se on niin vaihtelua, mutta tästä ei ole yksikään ihminen vielä. Joo. Sen laktoosimäärä on niin pieni. Eikä ole vattasta valittanut kukaan, että tässä vatta oli huono, nimenomaan varmaan se laktoosin takia, tässä on niin vähäistä. Niin, ja sitten tuossa on liukenemys on hyvä ja muuta, ja se ei sillain tota... Ei tule semmoista täyteläisen tunnetta. Mä en tiedä, miksi se tulee jossakin halvemmassa proteiinissa, vähän semmoinen pullotus tai semmoinen. Jotenkin se vaan ei lähde sieltä katsota niin hyvin. En tiedä tarkalleen, miten se. Niin. Mutta tuo hydroiso on, niin kuin se sanotaan, että jos Mannisen tuosta tuotevalikoimasta, se on siinä niin se lippulaivaproteiini. Sama mikä on sitten siinä palautusjuomassa, mutta niistä palautusjuomista ilmeisesti sitten erikseen. Joo, se kanssa erikseen. Tässä on semmoinen välipalaproteiini, missä on vähän niin sitten hittaampaa ja vähän paksumpi. Eli tässä on ProMaxi, tässä on 6 eri proteiinilla, että mitä kaikkea siinä on? Siinä on vaan sellainen, että siis kaikki on, siis maijosta ja munasta ne tulee vähän eri versioina, että ei siinä ole tuota mitään. Tää erikoista. Niin. Mitä on glutamiini, peptidit, vehnäproteiini, hydrolysaatista? Se on niinku tuota, se glutamiini on tämmönen tuota, se on aina, glutamista puhutaan varmaan erikseen vielä, niin mä en sitä nyt ala selittää sillä yksittäistä aminopasta, meillä on tuo eri pätkä, niin
Tämä on vain niin, että sitä käytetään, niin kun siinä tuo vehnäkluteeni hydrolysoidaan, niin saadaan sitä glutamiinipeptidiä edullisesti. Siinä on vaan luonnostaan sattuu olemaan paljon sitä glutamiinia, niin voidaan sitä glutamiinipitoisuutta vähän nostaa. Niin just, okei. Okay. Eli se on konsentraattia micellaarinen kaseiini. Mitä tarkoittaa micellaarinen kaseiini? Se tarkoittaa, niin kuin, että se on siinä luonnollisessa muodossa, missä niin kuin, tuo raiusto ja nämä. Että se on vähän hitaampaa kuin tuo kalsiumkaseinaatti. Eli kalsiumkaseinaatti on eri kuin micellaarkaseinaatti. Kaseiini. Kaseiini, niin. Joo. Eli mitä eroa niissä olikaan? On ohjaa. Mitä? Mitä eroa niissä olikaan? No micellaarinen kaseiini on siis se hias maitoproteiini. Okay. Kaseinaattikin on, mutta ei ole niin hias, että se ei ole niin hyvä. Mutta tuo micellaarinen kaseiini on niin se sama verrattuna niin raijuustossa on esimerkiksi. Sitten se on sama kuin hydrolysoi varmaankin tuo. Joo, pikku. Sitten munavalkuaista ja noita kaikkea. Joo, näinä vaan, että siinä on niin sitten... Monta eri proteiinia lähettää. Niin, lähtee nopeasti vaikuttaa pitkään. Joo, semmoinen välipala proteiini. Joo. Ihan hyvä. Tämä sanotaan, että tämä on semmoinen love or hate maku. Että osa tykkää hirveän paljon, osa taas ei niin. Joo. No niin, voi olettaa, että tuommoinen vähän erikoisempi maku on just tuommoinen Love or Hate. Tämä on karamellin maku. Niin tai kermakaramelli. Eli vastaan niin käytetään katsoa sitä Amerikan Cookies and Cream. Niin, aivan kyllä. Tästäkin voisi jossain vaiheessa jotakin muutakin makua. Joo, vaniljaa voisi olla esimerkiksi. Vaniljaa voisi olla hyvä. Tässä on sitten tämmöinen, tämä on niin kuin vastaa melko paljon niin esimerkiksi tätä, mutta tämä on vaan niin kuin vanukas. Tästä tulee vaan niin kuin vanukas tyyppinen tuote, että voi laittaa jäämettyä jääkaappiin. Se on ideana lähinnä se, että tämä proteiini on ihan sama juttu. Mm. Tämä vaan jäämettyy sitten, niin siinä on tuolle herkkusuille niin joku Hanna esimerkiksi. niin, sehän pystyy vähän niin kuin nautiskelemaan dietillä sitä. Kyllä. No, mä oon semmoinen niin makian nälkää vähän auki. Joo. Ja sitten meillä jäi tästä yksi pänikkä pois meidän tuotetta. Mikä pänikkä? Way overdrive. Niin, se on sanotaan, että se on valtaisin konsentraattia, että vähän semmoinen ekonomisempi ratkaisu suurkuluttajille. Joo. Eli siinä on niin kuin tuohon verrattuna, niin se ihan niin nopeasti imeytyy ja siinä on vähän enemmän laktoosia ja rasvaa. Siinä se laktoosin määrä. Sitten tämmöinen tuote kans löytyy meiltä protskuvalikoimassa. Eli tämä on kahden proteiinisekos. Joo, se on valtaosin heraproteiinikonsentraattia, eli sitä vähän halvempaa, mikä ei ole niin puhasta kuin se iso ratti. Joo. Että tuo sanotaan, että tuo on semmoinen ekonominen suurkuluttajien semmoinen laadukas, mutta kuitenkin kohtuuhintainen isossa pönikässä myyä. Ja varmaan pitää pienempiin pusseen kanssa laittaa, että tuossa on myös aika, ei ole hirveän makia tuo bananimaku, että siihen ison kanisterikin pystyy heittämään niin kuin syömään ikään kuin yhteen mennä. No, tällä hetkellä on 4,5 kiloa. Joo, sitten on suklaamaku on kanssa. Se on yllättävän hyvin onnistunut se suklaa ja hiukanen hyvin ei ole tosiaan maata. Mulla sanoo, että laktoosimäärä on vähemmän kuitenkin, ehkä kuitenkin kuin hylätuotteiden annoksissa, mutta osalle tulee. Että... Joo, tässä on hiilareita suklaassa 5 ja bananissa 4. Että aika vähän nuissakin, mutta kuitenkin on enemmän kuin tuossa. Joo. Jos on vattan kanssa tulee proskuneeksi ongelmia, niin kannattaa tuota kokeilla. Mutta sitten otetaan vielä näihin tutkimuksiin, niin mitä muita tutkimuksia on tehty kuin palakkarista proteiinista? Onko esimerkiksi tehty ennen reeniä otettavalla tai sitten reeniaikana ihan niin kuin herää? Oliko jossain joku tutkimus, että herää kautta kaseiini olisi palakkarina parempi kuin pelkkä herää? Onko tullut vastaan? Oli yksi, mutta mä... Se oli muun muassa vähän... Mun mielestä ei ole hirveän luotettava tutkimus sillä tavalla. Mä sen katsoin, että tuolla sanotaan, että ne molemmat toimii. Se on yksi asia, mikä on aika hyvin osoitettu, on se, mikä voi tuntua ihmisten no shit Sherlock, että siis maitoproteiinit toimii vähän paremmin kuin soijalihaskasvus. Se on itse asiassa harvoja asioita, mikä on nyt sanotaan, että on niin kuin... Voi sanoa, että kiistattomasti todistettu. Niin, mutta se ei ole hirveän paljon noita. Mielenkiintoinen tutkimus oli tullut justiinsa ulos nyt, oli annettu vanaukselle punaisena lihana on annettu se lisäproteiini, niin toimii hyvin. Ja ei varmaan sekään tullut hirveänä yllätyksenä niin kehorakennuspuolella. Ihan niin kuin yleisesti päivän aikana vai? Joo, punaisena lihana on lisäproteiini ja voimailua samaan aikaan, niin oli hyvin toiminut, lihaksi vahvistunut. Ja... Mutta oliko se verrattu jokin toiseen? Vai oliko se vaan pelkästään se punainen? Pelkästään se punainen. No mitä se on sun herää verrattuna herää? No niin, siinä se on. Niin, että onko se sitten niin hyvä verrattuna herää? Niin. No sitä ei ole vertailua, että nämä tutkimukset tosiaan, niin mä en... Mutta sillä tavalla, mitä sanotaan, voi sanoa semmoisia tiettyjä, niin että kananmuna
kaikki maitoproteiinit, siis heraa, kasein, näin, lihaa, lihaa, kalaa, ne on kaikki hyviä proteiinilähteitä lihasta sun kannalta. Tulee täällä kysymyksessä, tulee näitä varmaan samoja, mutta käydään kaikki kysymykset kuitenkin läpi, mutta niin esimerkiksi ennen puhuttiin, niin tuli täydellinen ravinto, tai ravinne, niin, tai nyt mikä nyt onkaan, niin kananmunaa, mistä puuttuu ainoastaan C-vitamiinia, mutta melkein kaikkia muuta ainakin jonkun verran. Joo, se on tuota varsin... Kokonaisena kuin veitä. Niin, kokonaisena. Sitten kun otetaan keltoja ja jätetään pois, niin yllättävän huono. Aminoppukosmoskin huononen. Ja, aha, ja tuota, että jos haluaa välttää sitä keltoista, niin tekee laittaa siis kaksi kokonaista ja pari valkoista lisäksi. Mm. Jos haluaa niin sen munakkaan tehdä, missä ei ole sitä keltoista. Mutta tuota, sanotaan, se ruoan sieltä tämä kolesteroli niin vaikuttaa yleensä aika minimaalisesti kolesteroliarvoihin, että pitää olla tietty huono perintätekijä, että se nostaa, joo, nostaa sitä. Eikö se, kun nyt vielä tähän kolesteroliin poiketaan, eikö se ollut jotenkin vaikuttaa, niin se olisi tulehuksia niin verisuonista tai jotakin, niin jotakin siitäkin oli jotakin, että se vaikuttaa myös siihen. Ne yleensä tulehukset siellä, jostain mä lukin. Siis se tarttuu se kolesteroli jotenkin silloin sinne verisuonin seinämiin. Jossain tuli vaan vastaan semmoinen. Mä en nyt tiedä, mitä tuolla tarjotettiin, mutta tuota, siinähän siis tulehdustilahan liittyy tuohon CP-valtimotaurin kehittymiseen, mutta, mutta suurempi merkitys on siinä kolesteroli, huonon kolesterolin LDL-nousussa, niin on kuitenkin se tyydyttyneen rasvan määrä, ja sekin on aika pitkälle verrattuna siihen ruokavalion hiilihydraattimäärään, että tyydyttyneen rasvan kanssa voi olla liberaalimpi silloin, tuota, kun hiilarit on vähissä, että siinäkin se insuliini tulee, mikä tuota, insuliinin kautta, niin se tyydytty. Jos pahin yhdistelmä tuota, kolesteroliarvojen kannalta, niin on runsaasti nopeasti imeltyä hiilareita, jotakin valkoista leipää, sokeria ja muuta, ja siihen sitten paljon tyydytyntä rasvaa. Voitapää. Niin siinä on niin kuin, no sanotaan, että paljon ranskan pullaa, vedät siihen hirveästi voita, niin se on tehokkain tapa laittaa vituralleen nuo LDL-arvo. Niin, paitsi vielä tehokkaampi susta, mutta ei mennä siihen. Tota, poikettiin taas rasvakeskustelu, mutta sekin otetaan erikseen jossain. Otetaanpa näitä kysymyksiä tähän nyt, näitäkin tuli kuitenkin. Ja tosiaan itse olen lähinnä tosiaan käyttänyt paljon reenin jälkeistä ja minulla tämä käytäntö poli tässä nyt. Ja uskon vahvasti, että siitä on apua. Tärkein noista, mitä on reenin jälkeen, on itsellä ollut se. Mut käydään nämä kysymykset, mitä keskustelua herää vielä paljon näistäkin. Okei, ensimmäinen. Käytän runsaasti lihaa, maitotuotteita, kananmunia ja jonkin verran proteiinijuomia aterioiden välillä. Treenin aikana juon aminohappojuoman ja palautusjuoman treenin jälkeen. Kuinka merkittävää hyötyä lihaskasvun ja palautumisen kannalta saadaan, mikäli käytän vielä näiden lisäksi aminohappoja aterioiden välissä? Eli se syö tosi hyvin, syö kaikki, niin kuin podari syö kaikkia lihaa ja kaikkia mahdollista. Kaikista tulee kaikkia, mutta niin. Sitten jos se vielä lisää sinne... Voi olla aika minimaalinen sitten se. Joo. Että siinä voi miettiä sitten, jos kova hivistelee, niin... Että ottaisi niiden aterioiden välillä niin EA-tyyppinen, missä on kaikki välttämättä aminohapot. Että saadaan nopeasti sellainen piikki siihen aikaiseksi, siihen proteiinisynteesiin, niin se tutkitusti kassautuu siihen koko vuorokauden anaboliaan. Että se on yksi mahdollisuus, mikä voisi siinä miettiä, mikä voisi ottaa, mutta... Mutta ei ole niinku ihan välttämätön. Niin mä mielen on itsellä niin nuo proteiini- ja aminohappolisät, niin lähinnä tuota, siihen harjoittelun ympärille, ne on käteviä siinä. Ja tuota, ne on helppo kuskata mukana salille ja ne on seikkeri, kuivassa seikkerissä valmiina, lisätään vaan nestejä. Niin sinne ne kannattaa suuri osa ennen, mahdollisesti aikana ja jälkeen. Ja sitten just tämmöisiä tilanteita, kun on esimerkiksi kiire töihin tai... Ei me puhuta tästä sen enempää, koska vittu, kun tuollainen aminohappokysymys. Puhuttiin proteiinista. Pitikö meidän katkaista nyt? Ei ole. Tämä saa pätkiä sitä sitten. Okei, otetaan näitä kysymyksiä sitten. Täältä on sekaisin aika paljon proteiinia ja aminohappoja ja mä yritän nyt nämä tätä pilikkoa sinne, että jäis sinne aminohappokysymyksiin, aminohapoit ja protskuina. Paljon tuli aminohappoja, se on nykyään kovassa huudosta aminohappojuttu. Okei, tästä tulee. Missä kasvisproteiinissa on paras aminohappoprofiili, eli siis ainakin ne, joita elimistö ei pysty itse valmistamaan? Veikkaisin, että soija, mutta mites herne? No, molemmat on kohtuullisen hyviä, että tuota, soija on varmaan paras tuota kasvikunnan proteiinilähde, että siinä on kohtuullisen mukavasti kaikkia välttämättömiä. Ja iso laatikko se on? No, onko väliä? No siis tuota, joo, siis sanotaan, että soijaproteiinin isolaatti on hyvä, että se on maha ystävällinen. Siinä se isolaatti ja konsentraatin ero on, niin
on huomattavaa jo siinä, että ne vanhan ajan soija tuota, konsentraatit, niin lähinnä paskahaisia panijat soi sen jälkeen, kun niitä otti. Että siinä on, sinne jää niitä vaikeasti sulavia. Kyllä. Sulavia soja-osia, niin, mutta tuota, samahan koskee, niin onhan herneessäkin sama ongelma vähän, että palkokasveissahan on yleensä tuota hernerokkaa asetaan, niin mitä tapahtuu sitten? Tämä on jatkokysymys tai joku muu parempi, mutta siis soja on se. Soja, ja sanotaan, että jos haluaa niin proteiinilisistä ottaa ja haluaa kasvikunnan, että sojaproteiini iso latti on ehdottomasti parasta. Se on kohtuullisen edullinen, siinä on korkea proteiinipitoisuus ja siinä ei luonnollisesti ole laktoosia ollenkaan ja rasvaa ja käsin katsoja ollenkaan ja muuta, että se on kohtuullisen hyvä. Joo. Eli soja, iso latti. Sitten välipalainen niin pähkinöistä tulee jonkun verran proteiinia ja muuta, niin niitä voi ottaa. Sitten, miten paljon hitaampaa on hera kuin tämä varmaan tarkoittaa ionisoitu hera. Otetaan tähän tämä aminoaminoaminoaminen. Eli kuinka paljon hitaampaa on niin kuin hera? Tarkoittaakohan tämä niin kuin varmaan konsentraatio? Niin, perusheraa varmaan tarkoittaa kuin just tullaan tähän ionisoitu hera tai aminoaminoaminen. Kuinka paljon hitaampi normaali hera kuin se ionisoitu hera? No, ionisoitu hera ei niin kuin tarkoita mitään muuta kuin se tarkoittaa tällainen iso laatio. Siis konsentraatissa on noin 800% proteiinia, isolaatissa noin 900%. Niiden imeytyminen käytännössä katsoo ihan samaa, että ei sillä niin siihen mitään merkitystä. Rasva on niin vähän sillä, että se ei vaikuta mitenkään siihen imeytymiseen. Että hydrolysointi vaikuttaa siihen jonkun verran, mutta hydrolysoinnilla ei ole mitään tekemistä ioninvaihdon tai minkään puhdistusmenetelmien kanssa. Joo. Ja puhtaat aminohapot on vähän nopeampia sitten. Joo. Ne on kaikkein nopeampia. Ne sopii parhaiten harjoittelun aikana ja just ennen ja heti jälkeen. Mutta heraproteiini nyt sinällään oli se mitä tahansa heraproteiini, se on kohtuullisen nopea. Jos heraproteiinin aminohappokoostumus on ihmisille täydellinen, miksi se ei voi olla ainoa proteiinin lähde? Miksi syödä kanaa, valkoista kalaa, nautaa, sikaa, jos ne ovat huonompia proteiinilähteitä kuin hera? Tässä kysymys siis on siis teoriatasolla. Voisiko ihminen tulla hyvin toimeen pelkästään heraproteiinilla? Ja tämän lisäksi nauttisi rasvat tietenkin ja salaattia, MCT-öljyä, JNE. Tietenkin pureskelun ruoka täyttää mahaa dietillä paremmin kuin juoman muodossa otettu, mutta se ei ole nyt pointtina. No siis kyllähän se siis no, heraproteiini sanotaan, että se, voiko sanoa, että se on täydellinen, mutta se on hyvä proteiini, mutta kananmuna on melkein yhtä hyvä ja näin. Ja sitten kananmunassa, niin kuin oli puhetta jo tuli, niin siinä on paljon muita ravintoaineita. Kalassa on paljon muita ravintoaineita ja näin edelleen, että kannattaa käyttää kuitenkin niitä useampaa. Monipuolista. Usia niin, että mä käyttäisin lähinnä sitä herraa sitten jos käyttää lisää proteiinina. Ja jos ajatellaan, että voiko ihminen, no pikkulapset elää äidinmaidolla, missä on paljon herraa ja jonkun verran sitä kaseenia. Siinähän on selvästi korkeampi se heraproteiinipitoisuus kuin lehmänmaidossa. Niin, se on luontoäidin semmoinen kehonrakennusproteiinille. Kaikki tissille vaan. Siinä on heraproteiinia paljon. Mutta siis niinku sen takia kannattaisi olla monipuolisesti, että noissa lihassa ja muissa on paljon muitakin tärkeitä asioita, mitä ei herassa ole yksistään. Että se kyllä sillä elää, mutta kannattaa syödä monipuolisesti. Itse mä kanssa, kun mä teen ohjelmia tai syön itse, niin mulla on joka aterialla joku erilainen proteiinilähde. Mulle kehukin yksi asiakas tuolta, että hyviä ne ruokavalio-ohjelmat, että on panostettu siihen monipuolisuuteen. Vaikka se on tiukka ja omalla tavalla askeettinen, niin... Mutta kuitenkin panostat, siinä on paljon monipuolisuutta. Se ei ole pelkästään se on myös psykologinen tekijä. On kyllä, totta kai. Mutta sitten tässä tuli, no ei mennä tuohonkaan rasvaa, kun se otetaan kanssa erikseen. Eli kyllä nämä sillä elät sillä heraproteiinilla, mutta ei se nyt kovin häviä ole varmaan. Totta kai se on helppo, jos nämä likit, mutta kyllä mä luulen, että se alkaa jossakin vaiheessa kanaa tekemään mieli tai jotakin muutakin. Että syö monipuolisesti. Ja seuraava. Nykyään tai... Varmaan jo paljon aikaisemminkin on kaiken maailman hydrolysaattia, isolaattia ja hydrolysoitua isolaattia tuon tavallisen konsentraatin lisäksi. Miten ne eroavat toisistaan, ainakin imeytymisnopeuden mukaan? Kysymysmerkki. Tästä vähän puhuttiin, mutta puhun lisää. No puhutaan mä nyt kertaan vaan. Eli se konsentraatti oli se, missä oli jonkun verran laktoosia ja rasvaa. Isolaatti on se, missä sitä, ne on poistettu käytännön katsojen kokonaan. Se on vähän kalliimpaa, koska se tuotantoprosessi on kalliimpi. Konsentraatti ja isolaatti voi molemmat olla hydrolysoitua, eli se on semmoinen esipilkkomismenetelmä. Siinä vähän niin kuin jäljitellään ruoansulatuselimistön toimintaa, että entsyymeillä pilkotaan vähän eteenpäin. Että se on, imeytyminen on vähän nopeampaa ja helpompaa, että sitä saadaan vähän nopeammin sitä aminohappopiikkiä. Lähinnä voi olla merkitystä sitten niin kuin tuossa kuormituksen aikana,
aika tai siis sanotaan kuormituksen ympärillä, eli ennen aikana ja jälkeen. Joo. Eli sillä puhdistusmenetelmällä ei ole mitään tekemistä sen niin kuin oikeastaan hirveästi, onko se CFM vai onko se ionisoitu? No se on vaan siis, että se on puhdistettava. Että se, niin kuin mä sanon, se on viimeinen asia, mitä kannattaa miettiä. Niitä jos se on hydrolysoitu, niin sitä kannattaa miettiä, se on vähän parempi. Sillä on jotakin merkitys, mutta puhdistusmenetelmät, ne on vaan markkinointitermejä, että ne ei olisi heraproteiinin jauheita, jos niitä olisi puhdistettu niitä laktoosia. Ja se on sitä mönjää. Se on sitä mönjää, mikä on tullut. Siitä puhdistetaan sitten, ne käytetään erilaisia, mutta amerikkalaiset alkoi käyttää näitä kaiken maailmaa. Alkoi käyttää näitä erilaisia suoritusmenetelmiä, oli näitä kaiken maailman mikrofraktiojuttuja. Niin, mikrofraktioista voisi, niitä tulee aina silloin tällöin niitä kysymyksiä. Mä en näe yhtään kysymystä nähdä, missä kysytään, että minkälainen mikrofraktio koostumus on tässä heraproteiinissa X. Siis ne on käytetty kapsuja siis aina ne sama. Entä ne ei suodateta sieltä ne laktoosit ja rasvat ja ne suodatusmenetelmät ei käytännössäkään vaikuta mitenkään siihen. Joo. Itselle oli kanssa tosi tärkeä, että se oli vaihdettua heräsloa alkuvaikaan. Se oli tehokasta amerikkalaista markkinointia. Se oli hirveä tehokas, se meni uppos kyllä meikäläisenkin aika hyvin. Että ei siinä mitään. Hyvä, että markkinaamietkin hoitaa hommansa. Imeytyykö proteiini, siis tarkemmin sen aminohapot oikeasti hiilihydraatin avulla paremmin lihassoluihin? Tässä varmaan tarkoitetaan taas sitä, että kun tulee se insuliinipiikki, että ajaako se paremmin ne sinne lihassoluihin? Niin, periaatteessa kyllä. Ja sitten puhuttiin myös siitä, että sitä insuliinipiikkiä tulee myös pelkillä niillä aminohappoilla. Että tuo on vähän vaikea vastata, mutta siis periaatteessa ihan oikein. Tosi tuo termi imeytyminen on tuossa väärin, sillä imeytyminen on tapahtunut silloin, kun se maasulikanavasta siirtyy verenkiertoon. Se on imeytyminen. Joo. Mutta kuitenkin tässä tarkoitettiin nyt sitä siirtymistä, niin periaatteessa ihan... Taas niin kuin imeytyminen, se on taas eri termi kuin siis se lihassoluihin meneminen. Niin joo, se on ihan eri asia. Se on kato jo imeytynyt sinne verenkiertoon. Ja sitten sieltä siirrytään insuliinin avulla sitten. Joo. Eli periaatteessa kyllä, se auttaa siihen. Mutta myös itsestään se proteiini nostaa sen verran, että sekin... Niin, että ei mitään jättipiikkejä ei tarvita, mutta niin. Siis... Tiedetään kuitenkin, että insuliini lisää monia aminohappoja. Se on kuljettajahormoni, niin. Joo. Eli kannattaa ottaa sitä hiilariasi. Se olisi kiva tietää, että onko paskaa vai ei, että mukaan 30 grammaa kerralla keho voi hyväksi käyttää proteiinia. Monissa lehdissä niin sanottu ja mussutettu, eli enempää ei kannattaisi kerralla mukavasti nauttia. Tuntuisi kyllä olevan sittiä tuo väite. Siinä olisi yksi hyvä juttu. Toinen, okei, käydään tuo läpi. Joo. No ei siinä mitään tuommoista rajaa. Että sanotaan, että Markon kokoiselle miehelle ehkä semmoinen järkevä proteiinin kerta-annos, niin semmoinen 40-50. Tai sanotaan 40-60. Että sanotaan, että jos saat hirveän paljon proteiinia, niin sehän kyllä imeytyy. Mutta sitten kun sitä tulee ikään kuin hirveästi kerralla niitä aminohappoja sitten pelkältä näin, niin elimistö lisää samassa suhteessa sitten alkaa polttaa energiaksi niitä aminohappoja sitten. Tämä oli jäänne kanssa, mistä Ansikas keskusteli eilen, että jos sanotaan, että kaikki ylimääräinen kaloria, totta kai kaikki ylimääräinen kalori varmaan menee rasvaksi, mutta kerropa siitä, että ne niin proteiini ei niin helposti mene. Joo, rasvaksi. Se ei kovin helposti mene. Siinä, no ensinnäkin siitä kuluu, jos on suorita sanoa, mutta ruoansulatuksen kulu on aika iso verrattuna käsittely ja muu, ja sitten se on varsin kuluttaa paljon energiaa sen aminohappojen muokkaaminen rasvaksi ja tällä, niin proteiinilla on vaikea lihottaa itseä. Jos henkilö syö proteiinia, sanotaan vaikka 14 kilokaloria päivässä pelkkää proteiinia, ja toinen henkilö söisi saman verran kaloreja, mutta jos olisi vaikka 70% hiilihydraattia ja 10% proteiinia, loput rasvaa, niin se vaikutus rasvakulokseen on eri. Että sillä on siinä mielessä kaloreja ei ole kalori, mutta toki kokonaiskalorilla on vaikutusta, mutta myös sillä energiaravintoaineiden jakautumisella on merkitystä, erityisesti silloin, kun ne erot on suuria, niin kuin tässä esimerkissä. Mutta sitten sanotaan, että jos syö hiilareita toinen 40 ja toinen 60, niin ne on niin minimaalista, että tutkimuksessa saa kunnolla esille niitä. Protskulla ei hirveästi. Ei kovin helposti pysty lihottaa itseään. Eli siinä on se käytännön vaikutus, että tuo ruokahalua tappava vaikutus on voimakas kanssa. Eli kyllä ne kaikki imeytyy, vaikka vetäisit 200 grammaa, niin kyllä ne johonkin imeytyy sieltä, mutta se ei kovin niinku hyödyllistä. Ei. Se ei mene hyötykäyttöön niin sanotusti.
siksi pienempiä annoksia. Ja turhaan ammoniikkikuormaa ja muuta niin. Sitten onkin loput melkein aminohappokysymyksiä, että ne jätetään seuraavaan kertaan. Mitähän tässä vielä? No tässä tuli jo kaiken näköistä asiaa ja paljon olisi varmaan vieläkin. Ja kenties jossain vaiheessa otetaan proskujuttua vähän lisääkin. Käymme vielä vähän, mitä suositellaan tutkimusten mukaan niin kuin painokiloa kohti. Montako grammaa proteiinia päivässä? No se on aika kiistallinen asia edelleen ja varmaan tulee olemaan. Sanotaan, että mä lähtisin siitä, että tuommoinen normaali natiikka, naturaali voimailija massakaudella, niin jos kalorien määrä on ihan riittävä, ei olla vääillarisella, niin kuin ei kannata massakaudella minun mielestä ollakaan, niin semmoinen 2-2,5 grammaa per painokilo on aika hyvä. Että dietillä voi pikkusen sitten nostaa. No kuinka paljon sitten, jos niinku on kaikki toupit, niinku hormonit käytössä, niin kuinka paljon se niinku edesauttaa sitä? Se on ehkä 3 grammaa voisi olla sitten. Auttaako ne paljon sitten hormonit niinku tuohon? No kyllä nyt sitä hyödyttää sitä hyväksikäyttöä sitten siinä palautuminen ja muu on, sitä volyymia tulee enemmän ja harjoittelua tulee enemmän sitten, kun on doopit käytössä, niin, ja sitten pystytään rasittamaan enemmän sitä lihasta, niin silloin varmaan, mutta en tiedä sitten sitä yli 3 grammaa. Se voi ehkä sitten jo auttaa vähän tukkosta oloa ja tuommoista, jos sitä ammoniakkia kuitenkin pitää käsitellä. Ja sehän tulee vähän sellainen tukkonen, jos se jätti ison pihvi, niin tulee sellainen tukkonen olo. Se on varmaan liittyy jollain tavalla siihen ammoniakkitason nousuun. Että, mutta sanotaan, että 2-3 gramman haarukkaan menee koko voimailun puoli. Joo. Mutta eiköhän tässä nyt ollut taas kaiken näköistä juttua, että monipuolisesti syökkää proteiinilähteitä. Lisäravinteet on hyväksi. Ja otetaan vielä jossain vaiheessa uudestaan. Tämä on niin alussa, että meillä jää varmaan paljon vielä käymättä asiaa. Mutta... Ja kysymyksiä tosiaan, kun laitetaan aina jaksoon joku, mikä on tulossa, niin laittakaa niitä kysymyksiä, niin saattaa niitä vastauksia. Kun oikeasti tämä mies tässä vieressä, niin tämä tietää tosi paljon. Itselläkin on käytännön kokemusta, niin voi jo auttaa teitä näissä asioissa. Mutta tämä proteiinikeskustelu päätetään nyt tältä osin tähän. Ja seuraavalla kerralla aminohappo. Kiitos Anssille.